hirittään käämi kiinni, nimittäin mä justiin varttisten saan tuossa kaupungin arpajaisten oman pikavoiton. Elikkä parkkisakot. 170 markkaa. Mistä mä tämänkin nyt pyörän? Kui perkuule. No ei Mari, mä kerron miten tää homma meni. Mulla oli vähän niinku pakko lähteä kaupunkiin katon pelipuolelle ottamaan uusia kalsareita, kun mä rupean ne varmat seisoon itsestään siinä sänkyn vieressä. No, enää mitään. Mä kurvaan tohon parkkipaikalle näin, niin eihän mulla mitään kolikoita. Pelkkä pankkikortti. Mä lähden kato, kun rykkare painaa tuossa pankkiautomaatille, joka sattuu olen 300 metrin päässä. Siellä on joku nysveri, maksaa koko vuoden laskut, mulla menee varttisia. Eikä muuta kuin takaisin kioskilta kolikota vaihtaa. Niin täällä on piininpunainen paholainen, eli Lappuriisa jo valmiina kirjoittamassa lappu. Me vartin selitän siinä, niin no sitten myönnetään, että no hyvä on rahaa vaihtamassa. No, sitten mä lähden hakemaan lippuautomaattia, joka sekin sattuu olen 300 metrin päässä. Mä menen tänne, niin täällä on joku juoppo tunkee pullon korkea tonne. Mulla menee siinä 5 minuuttia ja ei muuta kuin takaisin. Siellä on uusi Lappuriisa tuolla mun auton kimpussa. Voi perkele, kai se on kiikareilla vakannut tuolta jostain perkele puskasta. 170 markkaa, mahtaja auto jää tähän vaikka viikon. Se mun auto on sen kalliimpi kuin tää helvetin lippu. Mä oon mitä yhtään mikään, vieläkö jollain nosturilla helvettiin koko verran.